Olympia on vienyt suomalaisia maailmalle jo vuodesta 1952. Matkustaminen oli tuolloin vielä harvinaista herkkua. Teemme edelleen elämyksellisiä kiertomatkoja, joihin sisältyy paljon nähtävää. Matkalla pienryhmässä saat unohtumattomia muistoja ja uusia ystäviä. Tarjoamme uskomattomia kohteita ympäri maailmaa yli 80 maassa. Kanssamme voit taittaa matkaa myös patikoiden, pyöräillen tai vaeltaen. Suomenkielinen matkanjohtajamme hoitaa matkalla kaiken puolestasi. Olympialta saat kiertomatkat, safarit, luontomatkat, aktiivimatkat, risteilyt.